No hyvää päivää. Eikö olette nähneet nämä Juhan kelluvat kynttilät? Tähän kelluvaan kynttilään tarvitaan vain semmoinen aste, mikä pitää vettä sisällään. Se voi olla lasia, se voi olla muovikukki tai vaikka vihanneksia tai hedelmiä. Ihan tavallinen hanavesi on ok tähän pohjaksi, koska vesiä me voidaan tietenkin värittää. Nämä on kynttilävärejä nämä. Ja ne on tehty erityisesti tätä tarkoitusta varten. Ne on tosi vahvoja värejä. Käyttäkää aina ihan muutama hippu vaan tuohon väriaineeksi. Ja nyt katsotaanpas. Tuohon veden päälle me pistetään aurinkonkukkaöljyä. No mulla on tässä aurinkonkukkaöljyä, mutta kaikki muukin tämmönen kasvisöljy kyllä kelpaa. Se voi olla rapsiöljyä, oliiviöljyä, mikä tahansa tämmönen kasvisöljy käy. Öljy kun on kevyempää kuin vesi, niin se nousee tuohon pinnalle kellumaan, eikö niin? Ja tämä on se itse kynttilä. Se on tehty hiilikuidusta. Ne tehdään Saksassa, ne on patentoitu Saksasta koko maailmalle. Joka ikinen niistä kestää tämä loppuelämä. Koska ei tarvitse enää ostaa uusia kynttilöitä. Mikä tässä nyt jotenkin puuttuu tästä kynttilästä on tuo sydän. Ja sydän me tehdään talouspaperista. Ottakaa tämä talouspaperirulla vaan kehiin, leikataan semmoinen pikkuinen siivu. Ja nyt me tehdään semmoinen pikkuinen tiukka rulla, että se mahtuu tuohon kynttilän keskelle. Se keskellä on tämmöinen pikkuinen kolo ihan tää sydäntä varten vaan. Noin. Siihen se menee keskelle, mihin sydän kuuluukin. Ja nyt me leikataan sitä pikkusen, että siihen jää semmoinen senttimetrin pituinen pätkä. Ja kynttilä on valmis. Nyt tämä senttimetrin kerros aurinkonkukkaöljyä pitää tämän kynttilän saa siis tämän kynttilän palamaan seuraavat 10 tuntia. Senttimetrin kerros öljyä 10 tuntia. Jos haluat, että se palaa pitempään kuin 10 tuntia, niin pistää vaan siihen enemmän öljyä. Mutta yleensähän 10 tuntia riittää jo 2 illalle. Eli ensimmäisenä iltana mennään nukkumaan. Se voi puhaltaa sammuksi niin kuin normikynttilän. Seuraavana iltana, kun jos haluaa sen saman kynttilän sytyttää uudestaan, niin sitten sytyttää sen vaan uudestaan. Ei siinä sen kummempaa. Sitten kun toi öljy on kaikki pannut sitä loppuun, sitten toi kynttilä sammuu itsekseen. Se on vaan veden päällä, eli täysin turvallisia kynttilöitä. Jos sen unohtaa yöllä palamaan pöydälle, niin ei haittaa yhtään mitään. Se sammuu lopulta itsekseen. Se ei savuta, se ei haise pahalle. Jos haluat sen hyvällä, niin siihen voi kyllä pistää paritippainen aromaöljyä päälle, siihen tuohon normiöljyn päälle. Se tuoksuu sitten heistä niin kuin itse tykkää. Ja kun siinä on steariinia, nämä on täysin turvallisia ja sanotaanko, että puhtaita kynttilöitä. Eli ei ole minkäännäköistä sotkua näiden kynttilöiden kanssa. Ja näitä kynttilöitä saa tilattua tuolta meidän saksalaisesta nettikaupasta www.magiccandle.com ja ne maksaa vain 5 € kappale. Eikö se ole aika edullinen semmoinen kynttilä, joka kestää loppuelämää? Mutta totta kai se on nettikauppa, niin pitää maksaa lähetyskulut aina Suomeen. Se on se 7,80 € lisää. Eli loppujen lopuksi joutuu pulittamaan noin 13 € yhdestä kynttilästä aina, jos haluaisin tilata sitä suoraan tehtaalta. Mutta tällä meidän messuilla meidän nyt nämä erikoistarjousta tehtaalta tämmöinen tarjous, tehtaan erikoistarjous. Tässä paketissa on 5 kynttilää ja se maksaa vain 20 €. Eli ne on vain 4 € per kynttilä tässä paketissa. Jos haluamme värit siihen mukaan, tässä paketissa on väriä tarpeeksi väriä noin 200 kynttilälle. Tämä paketti se on tuolla nettikaupassa 8 € paketti, mutta tällä messuilla niin sekin on vain 5 €. Eli yhteensä tulisi 25 €. Siinä tulee 5 kynttilää, kaikki niistä voi kestää tämän loppuelämän ja tarpeeksi väriä noin 200 kynttilälle. Totta kai kaikkein näteimmät kynttilät tulee, kun pistää monta liekkiä tuohon samaan kynttilään. Siinä niitä tarvitsee enemmän kuin 1 kynttilän, mutta tässä kun niitä on 5, ehkä niistä voi pari antaa kaverillekin lahjaksi, mutta ne pitäkää itsellään ainakin 3. Mitä tuonne kynttilään pistää sisälle, niin sekin on itsestä kiinni. Se voi pistää vaikka simpukoita, kiviä, hiekkaa rannalta, ihan itsestä kiinni, mitä sinne itse haluaa pistää sisälle. Jos on vähänkin mielikuvitusta, niin tehkää tästä lähtien kynttilät vaikka hedelmiin ja vihanneksiin. Seuraavan kerran kun teille tulee illalliskutsut kotiin, niin ostakaapa itsellänne tuommoinen vesimeloni. Sen kun leikkaa halki, kaivaa ontoksi tai tyhjäksi, niin sinne kun pistää vettä, vähän öljyä päälle ja 5 kynttilää kellumaan semmoisen puolikkaaseen vesimeloniin, niin avauksesta tulee kuulkaa hienot kutsut teillekin. Kiitoksia!